Yo. Mitäs sä teet siellä? Ai niin joo. Missä se raja menee? Tämmönen. Mites nää nyt seuraamaan, kun mulla ei ole sitä päihdettä mukana päässä? Ei. Jaa, tälleen.
Kaikki mukaan ja lähetään. Johonkin. Ne meni sinne. Nyt päästään alas hissillä. Jei. Hän kaikki on kyydissä. Sitten painetaan nappi tuosta. Rova Elgros. Joo, menee tää eilen. Tänään. Mä olisin tää eilen mennyt, mutta... Rupes väsyttää sen verran, että... Ei jaksa. Onks Elgros mennyt tän lävit? Tämmönen kokemuspelihän tää on, että... Ollu törkeen kans. Siitä on tota puhelinkin lähtenyt kävelemään. Tai toi luuri tossa roikkuu tulleen. Oho! Siinähän on pitkä tyyppi. Oh god! Mihin tää joppa menee? Tää? Nurkkaa häpeä. Eikö ne mene kahtamaan jotain? Mitä siellä on? Ah. Yo,
lävittämään, että olisiko joku 2 tuntia pelattu. Aa, okei. Okay. Olet aloittanut kumminkin. Hitto, tää pelin visuaalinen puoli on aivan... aivan loistavaa. On vähän niinku Limbo, mutta... tää vaan tekee asiat paremmin. Hitto, mä oon Limbokin pelannut joskus. Joskus silloin, kun se julkaistiin, on sitä monta vuotta. Siinäkin aivan loistava peli. Tässä pärättää joku kerta striimissä sekin lävitä asti. Limbo on kyllä huikea, kyllä. PS3 ostin aikoinaan sen. Sinne mentiin. Täh! Lähti vaatteet. No, tommonen kova paine varmasti lähtee. Jaha. Kiva katto varmaan. Alastonta poika. Eikö nää tämmöstä? Mikäs motherbrain tää on? Saatana. Nääkö pitää ottaa pois? Siis vittu, se on kasaa ruumit. Mitä helvetti? Aha, sinne mentiin. Mitä vittua? Mikä helvetti tämä epäsikin on? Hyi saatana. Mikä? Äläpä muuta Elgor sanoa. Mikä ihme? Minäpäs tulen näin sieltä lasin lävit. Meistäkö nyt tuli tämmönen epäsikio otus? Mihin me pitää mennä? Tää niinku imas vaan ton pikkupojan.
Aa. Oho. Sillä on monta jalkaa. Jumalauta. Osaa pakittaakin. Alas vaan. Oi ku pyörähti. Saatana. Ei kamala. Saa vedetty pois. Oho. Tiu. Ai nääkö eteen mitta? Jotenkin häirintynyt olo. Joo, vähän joo. Ainakin nää nostaa. Oi hyvin jaksaa. Sinne pörähti. Hissillä nyt mennään. Tai ei sitten mennäkään. Tää on vitun paljon tää painaa tää vitun epäsikiö. Mikä hitto tässä on? Moro Allu. Joo hieman. Mites mä tuonne pääsen? Tämä on tämmönen ihmismöykky. Siihen päälle mennään. Noin mukaan. Oho! Oho, tipahti nyt. No, no. Siitä. Nyt noin päästään hyvin siitä. Tämmöstä, kun ne piilotteli tuolla nurkassa. Ai saa! Nyt se on ihan verinen. On verilettu. Tällä tuli vastaan, niin, niin menisin joko piiloon tai mahdollistaa sitten vitun nopeita karkuun. Joo, ainakaan tää alle kyllä kannattaisi jäädä. Tälläkö pelataan loppupeli? Mitä vittu? Tuo vittu jalkakaan liikkuu. Vai onks tuo minua?
tiedät, ei maha mitään. Peruna, jolla on jalat. Eikö on semmonen... Joku on tämmönen ihme möykky. Ei tuo kestä. Ei tuo kestä. Noin päästä. Oi! Tää pienenee ja pienenee kohta. Kato, ruumis liikkuu tossa. Ei se mahus. Kato perä. Hivele ovea. Aha, se on jo häiritynyt. Mikäs se on?
Aa, pulla. Kiitoksia pitseestä. Satan spawn, take my money. Mistä laatikko? Vittu hyi saatana tää on. Laatikkomukka. Aha. Nytkö me poltaa itteni? Laatikko sinne. Emme pääse. Oh yeah. Niin tolleen tehdä. Kyllähän me tossa polta ihtinyt, mutta ei vaikutusta. Ei sitten vaikutusta ollenkaan.
Oho. Tää on oikein viksu möykky. Moro Sidi. Tervetuloa kahtomaan hieman häiriintynyttä menoa. Ne vaan odottaa siinä. Oho. Herreku. En kyllä ikinä olisi uskonut, että minä pääsin tämmöisellä ihme möykyllä pelaamaan. Näköjään se on mahdollista. Jos aloitin limpo, niin tää on vähän sen tyylinen. En muista kukaan tehnyt. Sylleet. Nää kumpikin auttaa minua, että... Oho, katon chatti. Lihapulla. Onks tää limbotekijältä? Okei. Okay. En tuota tiennyt. No möykkä. Tää on niin jännittävä, että mulla jäisi kahvikin juomatta. Tässä. Tuosta. Ehkä. Eikös tää on viime vuoden pelikin? Siitä.
Hyvää perulla. Vittu tää iso, sit kuuset on noin pieni. Herran jumala. Vähän erilainen merenneito. Erittäin. Mitäs nyt tän? Ei voi tehdä mitään. Vapaus! Olen vapaa! No! Mitä hittoa? Oliks tää tässä? Ihan uskomaton. Huhhuh. Ei se oo kuollut, kun se vielä hötkii tossa. Tää kyllä jättää kysymyksiä aika paljon. Joo, se missä tää mökki oli, se oli niinku semmosessa vesialtaassa, missä oli paljon vettä. Ja tota, tää möykky, se oli kiinni semmosia juttuja. Siis niitä päähineitä, joita pysty hallitsemaan noita muita ihmisiä. Niin semmosia oli kiinni, mä otin ne pois siitä. Ja tota, jonka jälkeen tää sitten imas meikäläisen tohon möykkyyn. Ja sitten päästiin liikkumaan tuolla ime möykyllä. Ei voi liikkua, ei voi. Oliko tää tässä? Tuleeko loppujuttuja? Ei. Tää alusta. Joo, tää peli alkaa sillä, että tää poika pakenee jotain. Jos tuolla paikassa, missä me oltiin äsken, oli ihan ihme meininki. Tää on vähän tämmönen kokemuspeli. Suosittelen kokeilemaan kaikki, että tää on... Huhhuh. Aivan. Huhhuh. En osaa sanoa. En löydä sanoja tähän peliin, mutta oli kyllä aivan loistava. Tämmönen kokemuspeli. Kokemuspelinä toimii hyvin.